Ei se ollut kysymys. No niin, koitetaan saada vähän zoomattua. Mikä nyt olette kamerassa mättää. Tää on sen verran kaukana, mutta tuo tulee Rapon kuljetus. Juuri ajallaan. Aika hyvin. No melkein ajallaan. Semmoista on joutettu, että... No joo. Mutta pikkuhiljaa se sieltä tulee. Kylmä on kyllä vähän se. Sieltä tulee kova vauhtia. Eihän se edes mene niinku kävelytielläkään oikein. Ei oikein kyllä joo. Mä koitan kyllä vähän saada zoomattua tällä. Mutta kun tää nyt vähän... Mut se meni tielle kyllä. Tää kaveri kyllä menee ihan niinku miten sattuu. Jos on niin mohkureista, ettei pääse kulkemaan. Niinpä. No nyt se menee autotielle. Tai siis jo on. No kyllä tosta pääsee kyllä tulee. Siinä se tulee. Meidän ruokatilaus. Mitenkä tää nyt merkataan? Luru. Onko se nimi Luru? On näköjään. Luru. Avaa se. No kun mä en saa sitä auki. Mene lähemmäs. Nyt avaa! Mites tää nyt on? Sille. Kiitti toimituksesta! Pääseekö se? Täytyykö sitä kohta auttaa?